Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa jälleen kerran Digimon World Ready to the Zimbabwe. Minun nimeni on Rivla, tässä on minun ystäväni Grejas. Joo, terve vaan joo, mulla on kakka hetä joo. Voi hiivatti, voi räämäkäpälä. Jaa, jos paketissa olisi pakettia, niin olisiko minä paketissa? Hiljaa Pokemon. Joo, Ne pelkii niin. Missä on vessa? Vessa! Mitä? Vessa! Mitä? Missä sinä olet? Olen täällä. Missä? Täällä! Kerro suunta! Täällä! Ai siellä vai? Joo! No kiitos! Saakeli, olisit heti sanonut. Lakittaa! No niin. Anteeksi, minun koneeni on nyt hieman hitaana tuossa jonkin sen aikaa, varmasti koko loppuikänsä. Minä hieman tässä katselen sitten näitä. Katsellaan vaikka vähän kortteja. No niin, täällähän on ihan tyhjää täynnä. Tsumon. Hiirenlainen Digimon, joka aina hommaa Sukamonin ongelmin. Sillä on voimakas ystävyys Sukamonin kanssa. Vaikka se Tsumon itse on varmasti sitä mieltä ainoastaan yksinään, eiköhän? Niin. Tsukaimon! Tämä on yksi Rimpulan lempi rookia Digimoneista. Vaikka se onkin samanlainen kuin Patamon melkein, sillä on täysin päinvastainen henkilö, eikö siis personality. Se on jotain, en tiedä mitä, ja se käyttää todella samanlailla kuin esim. Joku Devimon vaikka, niin. Sillä on, ne käyttää negatiivista energiaa, lopettaakseen taistelut nopeasti ja kone lakitta. Solarmon. Tekninen... Hiljaa! Minä luen nämä. Anteeksi. Mekaaninen systeemi Digimon, joo, se on semmonen, joo, ei kiinnosta. Joo, miltä, joo. No niin, minäpä luen, kun sinua ei näköjä kiinnosta. Etökkä Digimon, joo, se on semmonen hauska, aggressiivinen kaveri. No, tynnet jokaisessa jalassa, eiköhä? Joo, sillä on joo. Joo, niin, joo. Se osaa käyttää sen keskikäsiä niinku ihmisten käsiä. Tämä on hauska Digimon, Commandramon. Se on Digimon, semmonen kunnon sotilas Digimon, tommonen joo. Se on D-brigaatin tommonen ihme jäsen, joo. Joo, kyllä joo. Tuolla on muuten samanlainen toi kypärä meille. Tai siis toi Kamemonin kypärä on vähän vissi jotenkin viittaus tähän Digimoniin tai jotain, koska niillä aika saman tapana itse asiassa ei. Greymon! Greymon! Dinosaurus Digimon. Joo, semmonen Digimon. Se on semmonen Digimon. Se on Digimon ja se on kaiken lisäksi se on vielä Digimon, joo. Se on Digimon. Digimon. Digi. Gaugamon, kukarhu. Ai se osaa kävellä kahdella jalalla kuin karhu, tai siis osaa seistä kahdella jalalla ja mätkiä turppaan niinku mikäkin karhu. Vaikka se on koira. Se on ihan selvästi koira tuo Digimon. Sillä on hopeanuole häntä, katsokaa nyt sillä on hopeanuole häntä! Birdramon, räppäävä lintu. Se on Seppo. Auringonkukka monsteri. Se on kasvi. Tämä Digimon tunnetaan parhaiten tuosta Plants and Zombies -pelistä. Hän on yksi tällainen Digimon, joka ammuskelee laseria naamastaan. Sellaista se elämä on. Leo leijona, jolla on leomaiset housut. Leomon, hän uskoo kohtaloon ja hän on kaikista kohtalokkain kohtalo. Growmon on hyvin ylitsekasvanut Digimon, jolla on monsterimaiset piirteet. Digimon, jolla on kynnet. Enkeli, Ensemon. Ensemonilla on pitkä käsi, vaikka ei oikeasti ole, mutta oikeasti sillä on. Ensemon uskoo hyvään, ja hän uskoo myös pahaan, ja hän uskoo myös, että hyvä on pahempi kuin paha, ja paha on hyvempi kuin hyvä, eiköhän? Geremon, keltainen Numemon. Hän nyt tykkää kakata maahan. Sidramonein. Tämä on Sidramoneista tällainen yksinkertaisin Sidramon, koska kaikki muut Sidramonit on muita Sidramoneja, mutta tämä on Sidramon, pelkkä Sidramon. Tämä on siis alkuperäinen. Se on kaikkein kunnioituin Sidramon. Se on myös vahvin kaikista Digimoneista. Raiskreimon. Raiskreimon on hirviö, jolla on metallinen käsi kädessä. Eikö siis hänellä on myös lentävät siivet selässä, jotka on tehty metallista.
Raisku Raymondin pääkoppa on niin kova, että sitä ei voi edes pähkinän särkkiä rikkoa. Lilamon. Lilamon on maailman lilaisin Lilamon. Hän oikeasti ei ole edes lila värinen, mutta hän on silti hyvin lilainen. Hän tykkää hakata ihmisiä päähän. Megalogromon. Megalogromon on alkuperäinen Megalogromon. On myös toisia Megalogromoneja, mutta ne ei ole Megalogromoneja. Tämä on alkuperäinen Megalogromon. Se on niinku suuri Megalogromo, joka on suurempi kuin Megalogromon itse. Megadramon. Megadramoneista ensimmäinen. Hän on mahtava ja täydellinen leveli Digimon. Hän tuhoaa kaiken mitä näkee ja hänellä on Mugedramonin pää. Marine Ensemon. Hän ei ole oikeasti Ensemon, mutta häntä kutsutaan Ensemonista kokseen samaan. Lakitus! Lakitus iskee! Apua! No jaa. Jatketaanpas pelailua joo. Anteeksi. Olen pahoillani, missä se mun ohjaankin menee. Olen pahoillani, minun tietokoneeni tekee paljon asioita ja minä vihaan sitä, että se tekee paljon asioita. Joo. Käydään joskus näitä kortteja lisää läpi. Jos mä edes jätän sitä tähän videolle, kun mä kävin niitä läpi. Minä vihaan Windowsia, minä vihaan päivityksiä ja kaikkea. Miksi aina täytyisi muka päivittää konetta? Minä vihaan sitä aina vaan. Pam, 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 padam, pam, pa, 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 la, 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 la. Pois siitä. Mä, mitä helvettiä? Onks sä tosissas? Siis yritätkö sä haastaa mun Ultimate-levelisen Digimonin, idiootti, älykääpiö? Anteeksi. Anteeksi, että olen hieman aggressiivisella tuulella, mutta minä vihaan Windowsia. Miks et sinä ole vielä päivittänyt Windows 10? Saakeli kaikkia. Silloin aikoinaan, kun minä päivitin Windows 8.1, niin mulla meni kaikki ihan blörinäksi. Saakeli webcam lakkas toimimasta ja kaikki muutkin meni ihan persuksille ja tää saakeli lakittaa taas. Saakeli! Saakeli! Mitä sä teet, kone? Häh? Mikä sua nyt? Hei, mikä? Kone? Kss, kone? Kss, kone, mikä sua lakittaa, häh? Tietääkseni tässä ei nyt ole mitään päivityksiä. Eihän ole. Eihän tässä ole mitään päivityksiä, kone. Hyvä, ei. Niin, kuten oli sanomassa, aikoinaan niin kun päivitin Windows 8.1, niin se oli ihan saakelin paskana tämä mun kone sen jälkeen, joten mä en oo sen jälkeen luottanut enää saakelin noihin isompiin päivityksiin yhteen, joten mä en oo vieläkään päivittänyt tätä Windows 10 ja tämä koko ajan vähän väittelee tämä lakita! Koko ajan tämä kone valittaa mulle, että hei kuule, haluisitko tämmösen? Oho. Haluisitko tämmösen Windows 10 tästä? Olappa kuule tästä. En halua! Laastareita. Laastaria minä tarvitsenkin. Okei, anteeksi. Nyt minä keskityn tähän peliin. Mennäänpä tästä tänne. Joo, mennään tänne. Joo, elämä on jännä. Saakeli! Palmon! Moi! Palmon, moi! No terve! Mitäs mies? Miksi sinä olet niin vihaisen näköinen? Minä vihaan kaikkia! Mee terve! Terve, mitä mies? Aah! Joo, mites? Laitatko raha poikki? Aika halpaa, ei hirveen halpaa, mutta aika halpaa täällä on. Laitetaanko rahaa poikin poikkaa? No ei. Ime jätkä paskaan. Laitetaan isot lihat. Laitetaanko rahaa poikki jätkä? Joo, se on semmonesta elämä, joo. Sinne meni kaikki rahat. Toivottavasti tämä oli taas oikea ratkaisu. No, jos näyttää siltä, että me ei tulla tekee voittoa, niin otetaan noi lihat itelle, niin meillä on ihan sakelisti lihaa ja ihan sakeli. Me ei käytettykään kaikkia rahoja. Siinä näkyy joku ylärajaan paljon, kun niitä voi laittaa. Eikä voitaks me laittaa lisää vielä? Botamon! Mä haluun laittaa kaikki mun rahat. Haluun olla uhkapeluri. Joo, mites ois? Laitaaks rahaa poikki? Joo, päivän tämä ihme limitti on käynyt. Ai, me voidaan laittaa eri... Jaa, oho, itse asiassa mä en tiedä sitten. Okei. Okay. Joo. Oha iso... Itse asiassa toivottavasti me voidaan katsoa paljonko iso liha oikeesti maksaa. Mä itken, jos me tehdään häviötä. Terve! Siinähän sinä olet! Mitä haluat ostaa? Ei! Oikeesti iso lihan hintaa 150 ja mä ostin niitä... Oi saakeli! Jaa, terve minua! Voi persikka! Me tehdään häviötä, me tullaan tekee häviötä. Eikö se oo kiva? Joo, semmoista se elämä joskus on, poika. Ei sitä aina voi voittaa. Saakeli!
kun olet 11-vuotias, niin me vissiin tullaan taas katsomaan täältä, että mikäs täällä homman nimi. Nyt menee kyllä kaikki pipariksi. Ja tää lakittaa siis, miksi? Mikä lakittaa sinua, hä? Kone, lopeta kone, please. Please kone, please. Voitko olla iisisti? Voitko olla ihmisiksi? No en. Vihaan tätä konetta, eikö siis tätä, ei se ole tämän koneen vika, se on tämän sakelin koneen vika. Persikka! Mä vihaan Windowsia. Mä vihaan Windows 10, eikö kasiaa, eikö mikä tää on mikäliä. Koko sakelia. Joo, semmoista se elämä on, kuule poika, että joskus sitä lähtee housut lentoon, eikä se voi mitään. Sakeli! Nyt nostetaan sinun hopeetasi lisää. Niin kauan kuin henki pihisee, no ei. Kone tykkää lakittaa, en voi mitään. Täältä tuli väärä, sillekään en voi yhtään. Mitään en voi, ei! No nääkö? Häki, heti olisit, nälökö! Mitä sä selität? Hyvästi lihat, hyvästi, oli kiva tuntea teidät. Turhaan mä nyt enää tänne jää treenaa, koska... Joo, turhaan mä enää jää treenaa tänne. Noni, se oli siinä. Nostimme hieman HP:tä ja jatkamme matkaa. Saakeli! Kaikki menee päin persettä! Kone ei toimi, aivot ei toimi, OBS ei toimi, mikään ei toimi. Karurmon, mitä kuuluu? Terve, onks se vähän aggressiivisellä tuulella? Saakeli, mä vihaan mun konetta. Oho, en mä tota laita sun saakeli varastoon. Haluatko ostaa minulta hyvän koneen hyvään hintaan? No, paljonko maksais? 8000 euroa. Oho, no johan lähtee poika. Kyllähän minä voisin laittaa rahat kuule liko. No hyvä, hienoa. Sovitaan sitten näin. Ime jätkä paskaa, se oli vitsi. Haista paska. Ime jätkä imerin puolia. No itketään yhdessä. Joo. Tuo ei ollut itkemistä. Joo. Jijimon, terve, minun koneeni lakittaa, voitko auttaa? Joo, sä oot sinä rimpulla, no mitäs vois olla? Auta minua. Sun täytyy mennä Bonkeno Volcano, siellä on Digimoneja, mutta minä en ole Digimon, minä olen vanha papparainen. Meidän reittimme on 70, se ei ole enää 69, minua itkettää tämä elämä. No voi hit, se viekko, lakitus. Jaha, täällähän on ihmisiä, terve. Minä en ole ihminen, ois ole sinä, minä en ole enää yökuningas. Yökanjonin kuningas. Mitäs sun yökanjonin kuninkaalle kuuluu? Mun yökanjonin kuningas on kuollut pois. Ei! Oletko... Puhutko sinä todella totta? Joo, valitettavaa. Perhana! Perhana, sinä saat turpaa. Tämä on minun vaatekauppani, haluatko turpaa? No en! Ime jätkä kakkaa. Tämä on minun vaatekauppaani, haluatko turpaa? Minä olen neekeri. Etkä oo. En niin. Hyi saakeli, mitäs sinä? Muista poika, hei oisat sinä. Oletko sinä hyvä käyttää tekniikkaa? Muista, että suuri voima. Kyllä muistan. Suuri voima tuo mukanaan suuren voiman. Joo. Eipäs. Olipas mukava paikka, joo. Hyvästi kaikki. Lakittaa! Lakittaa! Hyvää päivää arvon katsojat ja rouvat ja neekerit ja kaikki. Tänään meillä lakittaa. Voi elämä! Voi elämä! Tätä konetta. Elämäni on mennyt pilalle! Anteeksi. Sä oot ihan tylsä kaveri. Hyvä on. Pätkästään tää jakso tähän. Mä en tiedä yhtään, julkaisenko minä tätä jaksoa. Tässä ei onneksi tapahtunut mitään ihmeellistä, mut... Joo, tämä lakitus on ihan liikaa. Mun on pakko varmaan käynnistää konealusta ja katsella vähän ja sitten, että kuvailenko minä tänään vielä lisää. Mutta joo, kiitoksia kun katsoitte. Ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Ja... Joo, moro. Joo, terve. Joo, moro.